sanoo Julia, että mä oon joku raha-ahne ämmä, joka myy kaikille muille keikkaa. Mitä sä luulet? Mä oon bisnesnainen. Totta kai mä myyn keikkaa muillekin teille. Mitä sä luulet olevas? Se on ihan vitun säälittävä ämmä. Oikein lehmän näköinen. Onneksi mä en oo syntynyt Kouvolaan. Jos mä olisin syntynyt tänne, mä olisin tehnyt itsemurhan saman tien. Vittu, te ootte oikeesti säälittäviä! Mä vetäisin ranteet auki, jos mä olisin syntynyt Kouvolaan. Näytin mitä kameralle tapahtuu, et se lähes tunne jonnekin, en tiedä minne. Ja voi yhtään kiinnostaa, vaikka olisi hajonnut koko kamera. Ja Julia on täällä seuraavassa lavalla esittämässä Apinamiestä. Okei, nyt laulamme yhteisen sinkun, joka on ihan ensimmäisimpiä, uusimpia kappaleita, mitä on tehty. Elikkä Ami Aspelundin ja muun muassa Kikan esittämä kappale Apinamies. Suojaan ottaa haaraan, koska saisit naaraan. Olisi kuulis suurin apinamieskin mies. Suurin apinamies. Sinussa on roimaa, alkuinen voimaa. Anna minut metsään apinamies. Suojaan ottaa haaraan, koska saisit naaraan. Olisi kuulis suurin apinamieskin mies. Suurin apinamies. Meni hyvin, Julialla menee ihan hyvin, kaikki se menee aika hyvästi eteenpäin. Viidakosta tunteen toisenlaisen saan. Narsisti, mikä narsisti? Mulla on syvä, jollaksessa pimeessä. Painu takaisin, niin vitu Angeli, sä tulit ihan oikeesti. Saatana, sä vielä lesottaa, että sulla on helsinkiläinen vaimo. Angeli joku apina jostain Lapista luulee olevansa jotain sen takia, että se on mennyt mun kanssa naimisiin ilmaiseksi. Tiedätkö mitä? Mä sanon tän kameran edessä. Haista vittu! Happy birthday, Mr. Länsman! Happy birthday to you! Tohtori Tukesin käyntö oli sitten 200 €. Ja 200 € pitää käydä maksamassa tuonne maksukassalle, kun poistut paikalta. Eipä tässä. Pitää päästä semmoista ihmistä, jotka tuottaa huonoa oloa. Niistä pitää päästä eroon. Ei jatakaan elämää.